Kara, kenet voin ilmoittaa. Te voitte odottaa siinä. En voi. Että te voi mennä sisään, kun johtajalla on toinen vieras. Jaa, että voi. Tekö sen kiellätte? Mikä teidän nimenne muuten on? En minäkään kuulu teidän nimeään. Nuutinen tuotantopäällikkö. Ja minun kokoukseni alkaa nyt. Seis! Johan, nyt on perkele. Jaha, katsotaanpa niitä kevään mallistoja. Minkä ihmeen korppikotka sinä olet hankkinut tuonne ovea vartioimaan? Uusi sihteerini, Irja Sopanen. Sopaska vaan. Iso paska. Iso paska. Iso paska. No niin. Rauhoitutaan nyt. Rouva Sopanen on hyvin avarakatseinen henkilö. Sitä paitsi hyvin tehokas. Rouva Sopanen, tuotteko ne listat? Kiitoksia. Tässä on meidän tuotantopäällikön uutinen. Me tapasimme jo. Oliko johtajalla muuta? Ei muuta, kiitos. Voitte mennä.